No niin, morjesta. Testataan nyt tällainen HK:n munapekoni kolmiovoileipä. Mä yritän nyt pitää juurikin tässä asennosta tätä kännykkää, ettei liikkaannu mikään muu kuin tällainen valkoinen seinä. Niin, no, kyllä tässä muna maistuu kyllä. Ihan on makua kyllä. Sopiva hyvä. No, nopeasti annan arvosanan nytte. Haju on... No mä en oikeastaan haista paljon mitään suoraan sanoa ja maku. No, en mä kyllä maistakaan paljon mitään. Mutta se on varmaan musta itsessä vika. Mutta... Ihan hyvä kuitenkin maku. 4/5. Ei ollut mitään niinku pahaakaan makua, niin olkoon nyt kiitettävä. Ja hyvää tuota... Hyvää niinku huomenta vaan kaikille.